Terve! Olen Sebastian Vidjeskog. Katsot Petros tiimivalmennus-DVD:tä. Kuluneen vuoden aikana olen huomannut erään asian. Jos haluan tehdä elämässä jotain tärkeää, jotain, jolla on suurta merkitystä, jotain pysyvää, tarvitsen tiimin. Tarvitsen ihmisiä, jotka sitoutuvat pidemmäksi ajaksi yhden ja saman tavoitteen saavuttamiseksi. Olen viime vuoden aikana käynnistänyt 2 minulle merkittävää projektia. Ensimmäinen niistä on oman yrityksen perustaminen. Petros myy henkilöstökehittämispalveluja, esimerkiksi tiimivalmennuksia. Tavoitteena on, että 5 vuoden päästä Petroksessa työskentelisi 20 henkilöä. Toinen uusi projekti liittyy seurakuntatyöhön. Ja siinäkin meillä on suuria unelmia ja tavoitteita. Totta on, että nämä asiat eivät toteudu yhden miehen voimin. Tarvitaan ihmisiä, jotka sitoutuvat siihen tehtävään. Noin vuosi sitten muutettiin vaimon kanssa Helsingistä Pohjanmaalle. Olin tehnyt töitä Helsingissä Lukaan seurakunnassa 2 vuotta. Ja ajateltiin vaimon kanssa, että muutetaan kotipitäjälle. Pohjanmaalla mietin, että mitä minä aion tehdä täällä. Olen aika avoin, pioneerihenkinen ja tykkään tehdä asioita, jotka on itseäni suurempia. Syksyllä 2009 kävin takaisin Helsingissä yhden kaverin luona. Keskusteltiin siinä illan mittaan näistä asioista ja keskustellessamme syntyi ajatus, joka tuli minulle merkittäväksi. Tämä ajatus menee näin. Ennen kuin tiedät, mihin olet menossa, sinun pitää päättää, kenen kanssa olet menossa. Minun tuli päättää, kenen kanssa aion tehdä yhteistyötä. Kenellä on samoja intohimoja, unelmia, kenen kanssa viihdyn, kuka haluaa elämästä samoja asioita niin kuin minä. Minun piti rakentaa tiimiä. Uskon, että tiimi on avain menestykseen. Se on avain menestykseen seurakuntatyössä, liike-elämässä ja kuntasektorilla. Tiimi tekee sen, mitä yksittäinen ihminen ei pysty. Tiimissä 1+1 on enemmän kuin 2. Tiimi tekee sen, mitä yksittäinen ihminen ei pysty. Tässä valmennussarjassa esitän 5 haastetta, jonka jokaisen tiimin on ylitettävä tullakseen loistavaksi tiimiksi. Tämä opetus perustuu Patrick Lencionin kirjaan 5 Dysfunctions of a Team, a Leadership Fable. Minä kutsun myös tätä opetusta pyramiidiksi, koska esitän sen pyramiidin muodossa. Haluan, että opit tämän pyramiidin ulkoa, niin että osaat sen muillekin opettaa ja jakaa. Opetus pyramiidista menee tiivistetysti näin. Pyramiidin päällä on se tavoite tai tulos, mitä haluamme saavuttaa. Jokaisella tiimillä on joku tarkoitus. Jalkapallojoukkueet haluavat saada maaleja ja voittoja. Curlingjoukkueet tekevät pisteitä. Yritystiimit tekevät voittoa, rahaa. Mikään tiimi ei ole olemassa oman itsensä varten. Tiimien tehtävän on tuottaa tulosta. On olemassa 5 haastetta, jotka jokaisen tiimin on ylitettävä, jotta tiimi voi tehdä parasta mahdollista tulosta. Nämä 5 haastetta ovat luottamuspula, konfliktien pelko, sitoutumisen puute, vastuullisuuden karttaminen ja tulosten merkitsemättömyys. Tiimin tie huipulle kulkee alhaalta ylöspäin. Eli ensin tiimin jäsenten on opittava luottamaan toisiinsa. Sen jälkeen heidän on voitettava konfliktien pelkonsa. Sen jälkeen heidän on opittava sitoutumaan yhteisiin päätöksiin. Mitään tasoa ei voi ohittaa huipulle pääsemiseksi. Jos joku taso ei toimi, tämä vaikuttaa myös haitallisesti ylemmillä tasoilla. Tämä tiimivalmennus koostuu 5 osasta. Jokainen osa käsittelee 1 pyramiidin haastetta. Jokaisessa osassa annan teille opetuksen. Sitten haastattelen 1 tiimivalmennuksen ammattilaista ja lopuksi annan teille valmennustehtävän.
Parhaimman hyödyn saatte tästä, jos opitte pyramidin ulkoa ja käytätte pyramidin opetusta omassa työtehtävissänne. Toivotan teille hyviä valmennushetkiä. Ensimmäinen haaste pyramidissa on luottamuspula. Hyvissä tiimeissä ihmiset luottavat toisiinsa. Kun olin teini-ikäinen, omistin mopon, jonka nimi oli Tunturi Supersport vuosimallia 1986. Aina kun ajoin tätä mopoa, ajoin sitä kaasupohjassa. Halusin siitä saada kaikki teho irti. Minulla oli myös veli, jonka kanssa sitä mopoa virittelin niin, että mopo kulkisi vieläkin kovempaa. Hyvä tiimin johtaja on niin kuin teini-ikäinen mopon omistaja. Hän haluaa saada moposta, tiimistä, kaikki teho irti. Jokaisessa tiimissä on ihmisiä, joilla on erilaisia kykyjä, taitoja ja lahjakkuuksia. Tiimin johtajina me haluamme saada kaikki tämä tiimissä oleva potentiaali esiin. Emmehän me halua, että tiimin moottori kulkee puolivauhtia. Yksi keskeisimmistä asioista tiimin potentiaalin maksimoimiseen on se, että ihmisten täytyy luottaa toisiinsa tiimissä. Tämä tarkoittaa kahta asiaa. Ensimmäiseksi ihmiset uskaltavat olla oma itsensä, kun he luottavat toisiinsa. Ja toiseksi ihmiset eivät pelkää epäonnistumisia, jos he luottavat toisiinsa. Jos luotamme toisiimme, uskallamme olla oma itsemme. Tämä on erittäin tärkeää sen takia, että suorittaisimme kaikkien parhaimpien kykyjemme mukaan. Jos tiimissä vallitsee luottamuspula, tiimin jäsenet eivät uskalla olla oma itsensä. He ajattelevat, että jos he tekevät tai sanovat jotain väärin, tämä heikentää jollakin tavalla heidän asemaa tiimissä. Tällöin tiimin jäsenet eivät uskalla laittaa itseään täysin likoon. Tämä johtaa siihen, että näistä tiimin jäsenistä ei saa kaikkia irti. Huomasin tämän ilmiön viime kerralla, kun olin polttareissa. Istuttiin 10 hengen miesporukan kanssa nuotion äärellä ja kerrottiin toisillemme hauskoja vitsejä. Olen itse aika ulospäin suuntautunut ja mielestäni jokseenkin hauska tyyppi, mutta tänä iltana en kertonut yhtäkään tarinaa. Tein sen takia, että en vain uskaltanut. En uskaltanut olla oma itseni. Suurin osa näistä miehistäni oli minulle tuntemattomia tai ainakin tunsin heitä aika vähän. Ja luottamusta ei ollut silloin vielä ehtinyt syntyä. Ajattelin, että jos kerron jonkun vitsin ja ihmiset eivät naura minun vitsilleni, niin ajattelen, että tämä jotenkin heikentää omaa asemaani siinä ryhmässä. Ja sen takia en uskaltanut laittaa itseäni täysin likoon tälle ryhmälle. Voisi sanoa, että minun moottorini kulki puolella teholla. Sen takia, että luottamusta ei ollut ehtinyt syntyä. En uskaltanut olla oma itseni ja pelkäsin epäonnistumisia. Jos epäilet, että tiimissänne voi olla luottamuspulaa, etsi seuraavia merkkejä. 1. Pyydätte toisiltanne apua harvoin, jos koskaan. 2. Vietätte aikaa toistenne kanssa mahdollisimman vähän. 3. Tunnette toisianne vain vähän, jos lainkaan. 4. Vain muutamat teistä on äänessä ja vetää showna. 5. Tiimissä esiintyy politikointia. 6. Tiimissänne on salaisia agendoja. 7. Teillä on asioita, joista teidän täytyisi puhua, mutta kun kukaan ei uskalla. Avain luottamuksen synnyttämiseen on näyttäytyä haavoittuvaisena. Jos olet tiimin johtaja,
annan sinulle tässä vinkin, miten voit lisätä luottamusta omassa tiimissäsi. Kerro itsestäsi ja omista heikkouksistasi omalle tiimillesi. Tämä antaa esimerkin tiimin jäsenille, että on sallittua epäonnistua ja on sallittua olla joskus heikko. Tämä luo kulttuurin siitä ja siihen, että ihmiset uskaltavat olla oma itsensä. Eräs johtajaguru USA:sta, John C. Maxwell, kertoi erään tarinan. Hän oli kerran luennoimassa yhdessä johtajuusseminaarissa, jossa oli joukko johtajia kokoontuneena. Hän haastoi nämä johtajat menemään omiin tiimeihin ja kertomaan omista heikkouksistaan tiimille. Seminaarin jälkeen John tapasi yhden miehen, joka tuli hänen luokseen, ja tämä mies kertoi Johnille, että tämä hänen haaste on hänelle täysin mahdoton tehtävä. Hän ei vain pysty menemään oman tiiminsä luo ja kertomaan omista heikkouksistaan. John sanoi tälle miehelle, että ajattele tässä hiukan väärin. Sinä luulet, että tiimisi jäsenet eivät jo tiedä omista heikkouksistasi, mutta kyllä he sen tietävät. Jos menet kertomaan omalle tiimillesi heikkouksistasi, niin tämä luo vain heille ajatuksen siitä, että huh, nyt meidän ei tarvitse kertoa hänelle hänen omista heikkouksistaan, koska nyt me tiedämme, että hän jo tietää niistä. Jos johtaja kertoo omista heikkouksistaan tiimille, tämä luo kuvan siitä, että ihmiset saavat olla oma itsensä. Ja tämä luo kulttuurin, jossa ihmiset haluavat ja uskaltavat antaa täysin itsensä tiimille likoon. Luottamuksen syntyminen on tiimin yhteistyön avain ja perusasia. Luottamuksen syntymiseen ihmisten täytyy uskaltaa olla oma itsensä. Ja tämä syntyy haavoittuvaisuuden näyttämisestä omalle tiimille. Panostakaa tiimin luottamuksen synnyttämiseen. Seuraavaksi esitän kaksi harjoitusta, jotka voivat auttaa tiimiesi. Ensimmäinen harjoitus. Henkilöhistoriaharjoitus. Jokainen jäsen kertoo vuorotellen oman henkilökohtaisen historiansa. Kertoja vastaa kysymyksiin, jotka koskevat omaa menneisyyttään. Kysymykset voivat esimerkiksi olla, montako sisarusta jäsenellä on? Mikä on jäsenen syntymäpaikkakunta? Mitkä olivat suurimpia haasteita lapsuudessa? Mitä jäsen harrasti lapsuusaikoina? Mikä oli jäsenen ensimmäinen työpaikka? Mikä oli pahin työpaikka? Nämä vastaukset auttavat tiimiä oppimaan tuntemaan toisiaan paremmin. Tämä synnyttää lisää luottamusta tiimissä. Toinen harjoitus on seuraavanlainen. Tiimin tehokkuusharjoitus. Tiimin jäsenet arvioivat toisiaan kahdella kysymyksellä. Ensimmäiseksi, mikä on se tärkein asia, mitä arvioitava jäsen tuo mukanaan tiimiin? Toinen kysymys, mikä on se asia, mitä jäsenen pitää kehittää tai eliminoida? Jäseniä arvioidaan yksi kerrallaan, niin että tiimin johtaja on ensimmäinen arvioitava jäsen. Tämä harjoitus on astetta haastavampi, mutta kuitenkin erittäin tehokas lisäämään luottamuksen ilmapiiriä tiimissä. Muistan muutama vuosi sitten, kun seurakuntatyössäni johdin tiimiä. Oli lauantaipäivä ja olimme pitäneet suunnittelupalaverin. Yhtäkkiä pomoni eli kirkkoherra soitti ja kysyi, miten tiimissämme asiat sujuivat ja mitä olimme suunnitelleet tulevaisuutta varten.
Puhelu meni suurin piirtein näin. Minä vastasin. Niin, että me vähän mietittiin sitä vaan juttua sen kurssin kanssa, että niin me ajateltiin, että ehkä me niin kuin ei siis, että siis ajatus on niin kuin semmoinen, että siitä ei tullut yhtään mitään. Loppujen lopuksi toinen tiimin jäsenistä eräs nainen otti luurin käteen ja sanoi kirkkoherralleni, eli pomelleni, suoran vastauksen, emme tule järjestämään kurssia, jonka olemme ajatelleet. Sen ja sen takia. Piste. Miten noloa. Kirkkoherra ei ottanut hernettä nenään, vaan oli ihan ok sen asian kanssa. Tämän tapauksen ansiosta ja vähän muidenkin tapausten ansiosta olen ottanut tehtäväkseni tiimissä puhua niin suoraan kuin mahdollista. Tässä tapauksessa pelkäsin konfliktia ja en uskaltanut puhua, sanoa asioita niin kuin asiat olivat. Jos olet läpäissyt ensimmäisen haasteen, eli luottamuksen puutteen, seuraava haaste on konfliktien pelko. Hyvässä tiimissä ihmiset puhuvat suoraan asioista. Ja kun ihmiset puhuvat suoraan, tämä synnyttää väistämättä konflikteja. Jos haluat saada tiimistä kaikki teho irti, ihmisten pitää puhua suoraan asioista. Ja konfliktit, se on tiimille hyväksi, sillä konfliktit haastavat ihmisiä keskusteluun. Konfliktit synnyttää luovuutta ja se synnyttää sitoutumista tiimin yhteiseen projektiin. Eli konfliktit ja väittelyt kuuluvat hyvän tiimin tavalliseen arkeen. Yleensä olemme sitä mieltä, että konfliktit eivät ole tiimille hyvä asia. Asia on näin, ei ole näin. Totta kai emme halua henkilökohtaisia konflikteja, missä ihmiset riitaantuvat toistensa kanssa, vaan me haluamme sellaisia konflikteja, missä asiat väittelevät keskenään. Hyvissä tiimeissä ihmiset uskaltavat ja haluavat puhua asioista suoraan. Ja tämä ennemmin tai myöhemmin tämä synnyttää konflikteja. Jos konflikteja ei synny ja asioista ei uskalleta puhua suoraan, tämä voi johtaa siihen, että takahuoneissa juorutaan ja puhutaan toisten selkien takana. Tämä on paljon pahempaa kuin se, että ihmiset joutuvat tai asiat joutuvat keskenään väittelyyn ja konfliktiin tiimin palavereissa. Sen takia tiimissä pitää olla terveitä konflikteja. Konfliktien ja väittelyiden ajatuksena on tuoda mahdollisimman hyvä päätös mahdollisimman vähässä ajassa. Ja tämä on ainoastaan mahdollista siinä vaiheessa, kun tiimin jäsenet eivät pelkää konflikteja, vaan uskaltautuvat sano suoraan, mitä ovat mieltä ajatuksista, ideoista, keskusteluista ja päätöksistä. Konfliktit edesauttavat hyvien päätösten synnyttämistä nopeassa ajassa. Silloin kun tiimissä on luottamusta, ihmiset uskaltavat sanoa, mitä mieltä ovat asioista. Ja täten syntyy konflikteja. Ensin luottamus, sitten konfliktit. Yleensä olemme sitä mieltä, että tiimissä konfliktit ovat jotenkin huono asia. Me haluamme totta kai väistää henkilökohtaisia konflikteja, missä ihmiset haukkuvat ja riitelevät keskenään. Mutta me haluamme saada asioita, eli argumentteja väittelemään keskenään. Tämä on hyväksi tiimille. Hyvässä tiimissä ihmiset puhuvat suoraan asioista ja tämä johtaa konflikteihin. Konfliktien ja väittelyiden tarkoituksena on saada mahdollisimman hyvä päätös aikaan niin nopeasti kuin mahdollista.
Ja tämä ei ole mahdollista, jos ihmiset pelkäävät konflikteja. Kun ihmiset luottavat toisiinsa tiimissä, ihmiset uskaltavat myös sanoa, mitä mieltä ovat asioista. Tämä edesauttaa sitä, että tiimin jäsenet antautuvat täysin tähän yhteiseen tehtävään ja sitoutuvat yhteiseen projektiin. Eli tiimissä konfliktit ja väittelyt ovat elintärkeä osa työpäivää. Sanotaan, että istun tulevaisuudessa joskus mukana yritykseni tiimipalaverissa, jossa keskustellaan markkinoinnin strategiasta. Ja tässä tiimissä yksi osanottajista heittää idean. Mitäs jos järjestettäisiin sellainen juhla, missä jaettaisiin kadulla ilmapalloja ihmisille ilmaiseksi ja teemme tämän hassujen hattujen kanssa. Ja hatut olisivat meidän päässämme. Mielestäni tämä olisi varmasti aika huono idea, jopa ehkä vähän tyhmäkin idea. Jos en uskalla sanoa tätä suoraan, että olen asiasta eri mieltä, että ehkä voisimme tehdä jotain vieläkin parempaa, niin luultavasti tulen olemaan siellä kadulla hassut hatut päässäni jakelemassa ilmaisia ilmapalloja ihmisille. En tekisi tätä ilosta, olisin luultavasti sisäänpäin kääntynyt, ehkä puhuisin jopa tästä ideasta pahaa muille, jos en olisi puhunut suoraan. Mutta jos olisin puhunut suoraan tästä ajatuksestani, tämä olisi haastanut muutkin miettimään, että miten me voisimme tehdä tästä ideasta vieläkin paremman. Olisimme ehkä jopa väitelleet asiasta, mutta luultavasti olisimme tulleet parempaan päätökseen, jos kaikki olisivat puhuneet suoraan, mitä mieltä ovat asiasta. Olisimme myös kokeneet, että hei, me teemme tätä yhdessä. Me haluamme yhdessä päättää tästä asiasta. Ja luultavasti olisimme enemmän sitoutuneita yhteiseen päätökseen, jos olisimme puhuneet suoraan asiasta. Jack Welch, General Electricin entinen pääjohtaja, sanoi, että on kolme syytä, miksi suorapuheisuuden kulttuuria kannattaa ylläpitää. Ensimmäiseksi, suorapuheisuus synnyttää enemmän ideoita. Ja nämä hyvät ideat hiotaan vieläkin paremmiksi. Toiseksi, suorapuheisuus säästää aikaa. Suorapuheisuutta harrastaessa päätökset syntyvät nopeammin. Ja kolmanneksi, suorapuheisuus säästää rahaa. Vältytään turhilta kokouksilta ja asioiden vatvomiselta. Tässä on kolme vinkkiä siitä, miten konflikteja voidaan saada lisää. Numero 1. Tee kaikille selväksi tiimissä, että konfliktit ovat hyväksi. Vaikkakin monet tiimit yrittävät välttää konflikteja, konfliktit ovat välttämätön osa tiimityötä. Numero 2. Kaivostyöntekijän metodi. Voit antaa jollekin tiimin jäsenelle roolin olla niin sanottu konfliktikaivaja. Tämän jäsenen tehtävän on tiimissä kaivaa konfliktiherkät asiat esiin, että niistä puhutaan. Mitään ei jätetä pinnan alle muhimaan. Tämän jäsenen pitää olla roolissaan objektiivinen ja sitoutunut tehtäväänsä, kunnes konflikti on selvitetty. Numero 3. Kun huomaat, että konflikteja alkaa syntyä ja jäsenet alkavat tuntea olonsa epämukavaksi, voit keskeyttää keskustelun hetkeksi ja todeta, että konfliktitkin ovat tärkeitä ja hyväksi tiimille. Voit tämän jälkeen kannustaa jäseniä jatkamaan väittelyä. Tiimi, joka pelkää konflikteja, ei tule saavuttamaan täyttä potentiaaliaan. Kannusta tämän takia tiimiäsi suorapuheisuuteen, niin että ylitätte toisen haasteen konfliktien pelon. Tehkää yhdessä hyviä päätöksiä. On yksi asia, joka tuottaa minulle punaisia näppyjä.
ja se on tiimissä oleva sitoutumisen puute. Olen muutaman kerran ollut mukana tiimissä, missä meillä on ollut vaikeuksia saada asioita vietyä eteenpäin. Olemme ehkä keskustelleet joistakin asioista, ehkä epäkohdista omassa toiminnassamme, ja olemme ehkä jopa päätettykin asioista. Mutta 3 kuukauden kuluttua mitään ei ole tapahtunut, ja 6 kuukauden kuluttua ehkä jo olemme unohtaneet, mitä olimme päättäneetkään, ja olemme keskustelemaan asioista uudelleen. Perussyy tähän on sitoutumisen puute. Tiimin jäsenet eivät olleet 100-prosenttisesti sitoutuneita tähän yhteiseen päätökseen, mitä oltiin tehty. On olemassa 2 syytä, miksi sitoutumisen puutetta esiintyy. Ensinnäkin, tehty päätös voi olla niin epämääräinen ja epäselvä, että tiimin jäsenet eivät oikeastaan tiedä, mitä oltiinkaan päätetty. He eivät tiedä, miten tämä vaikuttaa heidän työhönsä ja miten heidän tulisi toimia. Toiseksi, tiimin jäsenet voivat olla tottuneita siihen, että yhteisiin päätöksiin ei tarvitse sitoutua. Hyvissä tiimeissä jäsenet sitoutuvat yhteisiin päätöksiin, huvittipa niitä tai ei, olivatpa olleet sitten samaa mieltä päätöksestä tai ei. Mutta he tietävät, että kun päätös on tehty, koko tiimi seisoo päätöksen takana 100-prosenttisesti. Tiedätte varmaan sanonnan kaikki yhden, yksi kaikkien puolesta. Ja tämä pätee myös päätöksiin. Muistakaa ja tehkää koko tiimille selväksi, että kaikki sitoutuvat yhteen päämäärään ja päätökseen silloin, kun päätös on tehty. Tämä on hyvän tiimin tuntomerkki. Sitoutumisen syntymiseen voisi uskoa, että tarvitaan 2 asiaa. Numero 1, yksimielisyyttä. Ja numero 2, täyttä varmuutta siitä, että päätös on oikea. Kaikki tiimin jäsenet on opittava seisomaan päätöksien takana. Vaikka keskusteluvaiheessa oltiin päätöksestä eri mieltä, tai vaikka tiimi ei edes olisi varma siitä, että päätös on täysin oikea. Pahinta, mitä voi sattua, on, että tiimi tekee 1 päätöksen, mutta ihmiset vetävät eri suuntiin. Silloin, kun päätös on tehty, ihmisten ja jäsenten täytyy ymmärtää, että nyt luotetaan ja satsataan tähän yhteiseen päätökseen täysillä. Jos tiimillä on vaikeuksia saada tehtyä päätös, tiimin johtajilla on vastuu päätöksenteosta. Tässäkin tapauksessa tiimin jäsenten tulee sitoutua 100-prosenttisesti yhteiseen päätökseen. Sitoutumisen puute on erittäin haitallista koko organisaatiossa. Jos esimerkiksi johtoryhmässä on ihmisiä, jotka vetävät eri suuntiin ja sitoutumista ei löydy yhteisiin päätöksiin, tämä vaikuttaa enenevässä määrin myös alemmissa organisaatioportaissa. Täten organisaatio ei pysty pitämään yhteistä marssijärjestystä.
Vinkkejä kolmannen haasteen selvittämiseksi. Numero 1. Jokaisen palaverin jälkeen tiimi kertaa, mitä päätöksiä on tehty ja mitä tämä päätös merkitsee jokaiselle tiimin jäsenelle. Erityisesti suhteessa jäsenten omiin tiimeihin. Usein tiimin jäsenet huomaavat, että päätettyjä asioita on tulkittu eri tavoin. Tämän takia tehtyjä päätöksiä pitää usein vielä selventää ja tarkentaa. Numero 2. Aikataulut ovat tärkeä osa päätöksentekoa ja niihin sitoutumista. Jokaiselle päätökselle on myös asetettava aikataulu, jota noudatetaan tarkasti. Aikataulujen osa-aikarajat ovat yhtä tärkeitä kuin lopullinen aikaraja. Osa-aikarajoja tulisi noudattaa yhtä suurella itsekurilla kuin loppuaikarajaa. Numero 3. Tiimi voi yhdessä miettiä pahinta mahdollista seurausta päätöksestä. Tämä yleensä vähentää pelkoja ja tiimi huomaa, että vaikka päätös olisi väärä, sen kanssa voisi vielä elää. Eli kolmas haaste, jonka teidän on ylitettävä huipulle pääsemiseksi, on sitoutumisen puute. Tehkää yhteinen päätös siitä, että kaikki jäsenet sitoutuvat yhteisiin päätöksiin. Neljäs haaste pyramiidissa on vastuullisuuden karttaminen. Juuri kun aloin tekemään tätä neljättä luentoa, puhelimeeni soitti eräs tiimini jäsenistä. Hän kysyi minulta, Sebastian, oletko kuunnellut sitä opetusta, jota viime viikolla lupasit kuunnella täksi viikoksi? Sanoin, että en ole sitä tehnyt. Yritin keksiä jonkun huonon selityksen siitä, että en ollut puhelimessani, ei ollut sitä opetusta ja niin edelleen. Sovittiin, että huomiseksi tulen laittamaan tämän kyseisen opetuksen omaan kännykkääni ja kuuntelen sitä. Ja tämä ystäväni, tiimin jäsen, soittaa minulle sitten uudestaan ja kysyy, olenko tehnyt sen, minkä lupasin. Ja tämä ystäväni, eli tiimin jäsen, ei edes ole johtaja siinä tiimissä, vaan minä sitä tiimiä johdan. Kuitenkin me yritämme ainakin pitää semmoista vastuullisuuden kulttuuria omassa tiimissämme, missä olemme toisillemme vastuullisina, että pysymme päätöksissä ja pysymme omissa lupauksissamme, mitä olemme tehneet. Täten yritämme selvittää neljännen haasteen tiimin pyramiidissa, eli vastuullisuuden karttaminen. Mainitsin viime luennossa, että olen ollut tiimeissä, missä olemme junnanneet paikoillamme. Osa syy tähän on myös vastuullisuuden karttaminen. Muistan erään tiimin suunnittelupalaverin, jossa olin mukana. Tulin tähän palaveriin aika innostuneena, koska tiesin, että tulisimme keskustelemaan tulevaisuudesta ja miten me voisimme kehittää työmme parempaan muotoon. Mukana oli myös vanhempi kollega, joka oli tehnyt tätä työtä jo aika kauan, jo minua ennen. Ja hän ei ollut tästä suunnittelupalaverista ollenkaan yhtä innostunut kuin minä. Hän kertoi, että kyllä me nämä suunnittelupalaverit ollaan niin monesti koettu. Keskustellaan asioista ja ehkä tehdään päätöksiä, mutta mikään ei muutu. Tämä tiimi oli juuttunut neljänteen haasteeseen, joka on vastuullisuuden karttaminen. Hyvissä tiimeissä on olemassa kulttuuri, jossa tiimin jäsenet pitävät toisiaan vastuullisina ja omasta työstään. Tämä tarkoittaa sitä, että tiimin jäsenet ovat antaneet toisilleen luvan kysyä vaikeita kysymyksiä toisiltaan. Esimerkiksi,
teetkö juuri nyt sitä, mitä sinun pitäisi tehdä? Tai jos joku toinen jäsenistä huomaa toisen tekemän jotain, mitä ei edes auta jonkun päätöksen toteuttamista. Tiimijäsen on antanut luvan vähän jopa nuhdella tai kysyä ystävällisesti, mitä sinä juuri tällä hetkellä teet, mitä sinun pitäisi tehdä. Tämä ei tarkoita sitä, että etsitään virheitä, syytellään toisiaan, vaan tämä tarkoittaa sitä, että tiimin jäsenet auttavat toisiaan tekemään juuri sitä, mitä heidän pitäisi tehdä, ja pysyä päätöksissään ja siinä työssä, mitä heidän pitäisi tehdä. Tämä vaatii rohkeutta tiimin jäseniltä, ja erityisesti, jos tiimin jäsenet ovat erittäin hyviä ystäviä toistensa kanssa. Jos olen keväällä tai syksyllä saunomassa poikien kanssa jossakin huvilalla ja joku pojista keksii, että nyt mennään uimaan, vaikka vesi on erittäin kylmää siellä ulkona. Tämä ryhmäpaine luultavasti edesauttaa, että minäkin menen sinne uimaan, vaikka tiedän, että yksin jos saunoisin, en varmastikaan lähtisi uimaan tällä kedillä. Mutta kun pojatkin lähtee, niin kyllä minäkin lähden ja ihan varmasti jopa ensimmäisenä olen sillä vedessä, tai toivottavasti. Tämä ryhmäpaine, joka joskus saa hulluuksia aikaan, on tervettä tiimityössä, jos sen käyttää oikein. Tämä ryhmäpaine voi olla voima, joka vie tiimin jäseniä parempiin suorituksiin, koska he kokevat, että eivät halua työtovereittensa vuoksi tehdä huonoa tulosta. Tämä on just sitä vastuullisuuden kulttuuria. Vahvojen johtajien on syytä varoa tätä mielikuvaa siitä, että vain vahvat johtajat pitävät jäseniään vastuullisena. Vastuullisuuden kulttuuri tarkoittaa sitä, että jokainen tiimin jäsen pitää toisiaan vastuullisena. Eli jos olet vahva johtaja tiimissä, pidä huoli siitä, että et ainoastaan sinä pidä ihmisiä vastuullisena, vaan jokainen tiimin jäsen tietää ja ymmärtää sen, että me saadaan kysyä toisiltamme vastuullisuuden kysymyksiä vastuullisuuden kulttuurin ylläpitämiseksi. Seuraavat harjoitukset auttavat tiimiä luomaan vastuullisuuden kulttuuria. Numero 1. Tiimi julkistaa tavoitteensa, aikarajansa sekä odotuksensa käytöstavoista ja toimintatavoista avoimesti. Tämä edesauttaa tiimin jäseniä pitämään toisiaan tilivelvollisina, eli vastuullisina. Numero 2. Tiimin jäsenten tulisi säännöllisesti antaa toisilleen palautetta, joko kirjallisesti tai suullisesti, siitä, miten he kokevat tiimitovereittensa toiminnan. Numero 3. Tiimin suoritukset palkitaan yhteisesti, henkilökohtaisten palkintojen sijaan. Tämä motivoi jäseniä pitämään toisiaan tilivelvollisina, koska tiimin jäsenten tekemiset koskevat tällä tavoin myös jäseniä itseään. Pyramidin 5. haaste on tulosten merkitsemättömyys. Kun olin teini-iässä, harrastin kilpahiihtoa. Olin mukana kaikenlaisissa nappulakisoissa ja piirimestaruuskisoissa. Ja olin mukana yhdessä hiihtoseurassa. Aina kauden päätteeksi meillä oli päättäjäisjuhlat. Ja aina näiden päättäjäisjuhlien jälkeen tulin kotiin pokaalin kanssa, jossa luki kunniapalkinto. Sain aina kunniapalkinnon. No, lopetin hiihtourani noin 18-19-vuotiaana, mutta 24-vuotiaana ajattelin, että jospa minä vielä menisin mukaan yhteen hiihtokilpailuun, eli Suomen ruotsalaisten mestaruuskisoihin.
Olin ehtinyt harjoitella noin tai tasan tarkkaan 2 kertaa suksien päällä ennen kuin menin kilpailuihin. Olin mukana 2 eri kisassa, sprinttikisassa ja kympin kisassa. Sprinttihiihdossa hävisin voittajalle 15 sekuntia ja olin sarjani viimeinen. Kympin kisassa hävisin 2 minuuttia sarjan toiseksi viimeiselle. Hävisin 7 minuuttia 24 sekuntia voittajalle. Sitä se teettää, kun harjoittelee 2 kertaa ennen kuin menee kisoihin mukaan. No, kauden päätteeksi oli taas päättäjäisjuhlat. En tällä kertaa en itse pystynyt olemaan mukana, mutta kaverini kertoi jälkeenpäin, että olin saanut siellä pokaalin. Hän tuli kerran sitten antamaan tämän pokaalini minulle. Ja tämä pokaali oli 1 isoimmista, mitä olin koskaan saanut. Ja siinä luki kunniapalkinto. Olin taas saanut kunniapalkinnon. Minun hiihtoseurani antoi aina jokaiselle, joka edes oli ollut vähänkään mukana, pokaalin, jossa luki kunniapalkinto. Tämä on mielestäni aika kivaa ja ihan mukavaa, jos kyseessä on tämmöinen leikkimielinen harrastus, jossa tuloksilla ei nyt ollut niin suurta väliä. Mutta jos aiomme kehittää omasta tiimistämme erinomaisen, tuloksilla on väliä. Tämän takia meidän tulee ylittää pyramidin 5. haaste, joka on tulosten merkitsemättömyys. Jos viestität tiimillesi, että tuloksilla ei ole niin suurta merkitystä, tämä johtaa siihen, että tiimin jäsenet eivät tule antautumaan tulosten tekemiseksi täydellä potentiaalillaan. Puhuin viime jaksossa vastuullisuuden karttamisesta. Ja jos tiimissä ei ole vastuullisuuden kulttuuri, eli pidetään toisistamme huolta, että pysytään siinä tavoitteessa ja päätöksissä kiinni, niin tiimin jäsenten huomio voi joutua muualle kuin tulosten tekemiseen. Mikä voi sitten nousta tuloksiakin korkeammalle sijalle tiimissä? 2 asiaa. Ensimmäiseksi, tiimin jäsen voi olla jo niin tyytyväinen siihen, että on saanut olla mukana tiimissä, että tuloksilla ei ole niin suurta merkitystä. Toki tuloksillakin on hänelle merkitystä, mutta ei niin suurta, että niiden puolesta tarvitsisi uhrata paljoakaan. Jotkut tiimit voivat myös tuudittautua siihen ajatukseen, että tiimin missio, eli tehtävä, on niin tärkeä, että kunhan me vain jo tehdään tätä tehtävää, niin tämä on jo niin tärkeä, että tuloksista ei ole niin suurta väliä. Toiseksi, oma menestys voi mennä tiimin tulosten edellä. Jos oma menestys on tärkeämpi kuin tiimin menestys, tämä tarkoittaa sitä, että kunhan itse menestyy, niin tuloksilla ei ole niin suurta väliä, kunhan itsellä menee hyvin ja itse on tehnyt hyvän työpanoksen. Ja vielä, että muutkin näkee, että itsellä menee hyvin. Eli 2 asiaa voivat mennä tulosten tekemisen edellä. Ensimmäinen oli tyytyväisyys siihen, että saa olla mukana tiimissä. Ja tiimin tehtävä on tärkeä, että tuloksilla ei väliä. Toiseksi, oma menestys ja sen tavoitteleminen voi myös mennä tiimin yhteisen tavoitteen edellä. Jokaisen tiimin jäsenen on opittava, että tiimin yhteinen menestys kulkee oman henkilökohtaisen menestyksen edellä. On olemassa kertomus erästä NBA-koripallopelaajasta. Hän oli suuri tähti omassa joukkueessaan, luultavasti joukkueen paras pelaaja.
Oli eräs ottelu, missä oli erittäin jännää, kumpi voittaisi. Ja ihan mentiin viimeisille sekunneille asti. Ja tämän kyseinen joukkue sai vapaaheiton. Valmentajat ottivat aikalisän. Ja tässä aikalisän aikana tämä koripallotähti sanoi valmentajalleen, että jos minä en saa heittää tätä vapaa heittoa, niin minä en kyllä lähde kentälle ollenkaan. Valmentajalla oli vain yksi mahdollisuus, penkittää suuri tähti ja antaa jonkun toisen heittää vapaa heitto. Tämä on hyvä esimerkki siitä, että oma menestys on mennyt tiimin menestyksen edelle. Seuraavaksi esittelen harjoituksia, vinkkejä viidennen haasteen ylittämiseksi. Numero 1. Tee tavoitteista selkeitä. Numero 2. Tee tavoitteista julkisia. Tiimit, jotka tekevät tavoitteistaan julkisia, ovat mitä suuremmalla todennäköisyydellä intohimoisia tulosten saavuttamiseksi. Numero 3. Palkitse ainoastaan niitä toimintoja, jotka edistävät tulosten saavuttamista. Numero 4. Kiinnitä palkkiot saavutettuihin tuloksiin. Jos palkitset työtä, vaikka tavoitteita ei olla saavutettu, viestität tiimillesi, että on ok, että ette saavuta tavoitteitanne. Olette katsoneet tätä opetus-DVD:tä tiimeistä ja viidestä haasteesta, jotka jokaisen tiimin on ylitettävä päästäkseen hyviin tuloksiin. Hyvän tiimin rakentaminen vaatii aikaa ja paljon yhdessäoloa, keskustelua, syömistä yhdessä ja paljon työtä. Ottakaa tämä pyramiidi mukaan omaan työhönne, keskustelkaa siitä ja valmentakaa omasta tiimistänne huipputiimi. Katsokaa tätä DVD:tä uudestaan, koska tiedän, että ette saaneet kaikkea irti tästä ensimmäisellä kerralla. Toivottavasti näemme ja kuulemme huipputuloksista, teidän huipputuloksistanne jatkossa ja tulevaisuudessa. Minä olen Sebastian Vidiescu Petroksen toimitusjohtaja ja valmentaja. Kiitän ja kumarran ja pyydän anteeksi. Heidoo!